Pysty ihan makkarat kaapuun. Taitaa olla aprillia. Niin siellä on nyt kaljat. Mä meni tonne jääkaupi taakse. Pysty ihan ylähän. Vittu saatana, tää on ihan... Tämä on niin saatana iso maa paikka, että en minä löydä sitä helkkarin bussia mitenkään. Mulla on ihan vitumonen kiire ja Seuraavaksi ei massit riittänyt. Lentokentälle maksaa oli 10 tuolla Express-junalla ja 2 € maksanut tällä bussilla. Eihän mulla massia tarvitse. Maksoinpa itteni kipeäksi, mutta... Niin. Ei ollut tililläkään enää paljon massia, oli alle 40. En tiedä paljon, mutta parista 30 massia. No, onneksi mulla on heti valmiiksi paikka tuolla Kutsinissa, niin ei hätää. Oli ilmeisesti vähän harjoitteleva kapteeni, kun yhdessä vaiheessa tippuu koneen pari sekuntia alaspäin. Kaikki vähän. Sitten viimeinen laskeutuminen. Ihan hirveellä ryminällä tuli alas perseeseen tuntunut. Voihan se ihan turbulenssistakin olla, mutta vähän oli epävarman kuulonen kapteeni. Ensimmäistä kertaa varmaan ratissa tai jotakin. Joo. Kyllä on ritarin matka kuuluisa, kun sanoo tuo passintarkastajakin, että se on nähnyt minut aikaisemmin jossakin. Missäpä muuallakaan kuin YouTubessa. Mä kyllä on sen verran paljon matkamiehen karismaa, että meikä pystyy peukuttaa tuonne keskustaan. Siinä on 10 kilsaa, mutta testataan. Sinne meni meikän moottoripyöräkuski. 20 minuuttia ja kyyti oli alla ja... Mitä 10 kilsa oli matkaa? Se kävi käytti hakemassa kypärä kaverilta ja sillä aikaa se äiti huutaa, että Afii! Afii! Ja sen kaikki kaverit tuli pällistelemään ja kaikki hän kyseli tietenkin, että minkä takia meillä ei ole kenkiä jalassa. Ja sitten se koitti minulle kovasti tarjota käydä ostamassakin kenkiä, mutta eihän minä nyt semmoista. Mutta tää on nyt siisti, täällä katsotaan. Ja tosiaan, ihanhan minulla on unohtanut mainita meillähän Timon kanssa tiet erkani nyt ainakin hetkeksi Timo jäi vielä Kuolan Lumpuriin sillä ei hirveesti ollut rahaa seurata, että siinä olisi saattanut vähän säätöä tulla liikkaa ja näin, niin ritari jatkaa taas matkaa yksikseen. Joo, minähän estähän tuohon puiston penkille ja rupean googlettelee dormeja. Mulla olisi se yksi paikka tietenkin, mutta minä ajattelin eka vähän chillata ja sitten vasta mennä tuonne sähkötöihin uuteen paikkaan. Erskotarallaa löytyi justiin tosi edullinen dormia. Koitin PayPalille soittaa tästä, että jotkut rakkaat ihmiset on tehnyt meikille lahjoituksia. Meikillä on PayPalissa jonkin verran rahaa, niin koitin niillä maksaa, mutta kun se oli vanha puhelinnumero, vaati security checkia, niin soitin niille, että vaihtakohan numeroa. Ja just kun olin saamassa sanottua numeroa, niin loppu saldo puhelimesta. Eikä, että siinä näillä mennään, säästyypä PayPalissa rahat taas siellä, niin... No niin, nyt sain PayPalille laitettua rahaa eteenpäin. Pitäisi ottaa toista kertaa ja ladata vähän puheaikaa, mutta kaikki hyvin. Tämä voi sanoa, että Kutsini on viimeisen päälle paikka. Täällä on kaikki edullisempaa kuin tuolla Kuala Lumpurissa ja tosi paljon semmoisia kivoja pikkukuppiloita ja ruokapaikkoja. Meikä just se syömään ja ehkä etin tossuja. Kyllä meikä alkaa huomata, että ihmiset katsoo vähän pöljään hänen jalkoja. Chicken fried rice ja appelsiini me on kuore turistettu. 50 €.
Messyä. Elämäkä pärjää tämä illan. Kyllä ne oikeesti ne säälii minua ihan joka paikassa tuolla kaupassakin. Barefoot, barefoot, why why? Kyllä ne täytyy ostaa lipokkaat. This is a love. Is this normal? This is a love. Rehellisiä viemärirottia. Täällä on selkeästi karaoke. No mutta kyllä vain. Nyt mä käytän slipokkaat. Tästä tykkäätte mikä uusista slippereistä. Vaikka vimosen päälle. Joku tässä kutsinissa melkein kiehtoo hirveesti. Ensinnäkin ihmiset täällä on aivan, siis ihan top 1 luokkaa tähän mennessä. Kaikki on niin superystävällisiä ja mukavia. Kyselee kuulumisia ja silleen niinku tosi niin ystävällisellä tavalla silleen niinku, että niillä on jotakin sydämessä enemmän mitä muilla. Ja samalla tämä paikkana, niin tämä on jotenkin niin kaunis. Tässä on semmoinen oma viehätyksensä todellakin, että en tiedä. Sama homma tuota. Meikäläinen sopi just niin Tinderin reffit yhden kauniin tyttösen kanssa. Voi että tulee mukaan vaan kyllä. Käydään syömässä jossakin. Semmoistakaan en ole harrastanut pitkään aikaa. For 10 ringgit. I check it's so crazy cheap. How I don't know how. Tämä tässä on kuumaa vettä. Tilasin veden ja se tuli kuumana. Eksoottista. Lucas got the cold water. Kylläpä jännittää. No, mä just menossa Tinderin reffeille yhden tosi nätin tytön kanssa. Ja se tulee hakemaan minut ja mennään syömään ravintolaa oikein hienosti. Hihihi. Täällä minä nyt datailen vaan tällä hetkellä. Laittelen vähän viestiä tuonne seuraavaan paikkaan. Perjantaina sitten tuonne 2 päivän päästä niin tuonne beachille duunaamaan. Se on aika tämän kumistuksen lähteä tuota leikkaukseen. What the fuck? It doesn't do anything.